Sotalentäjä, luutnantti J.K. Pilvenveikko Kusti Lehmusvuori, te toimitte jatkosodan aikaan ensin Blenheim ja sitten Junkers-pommikoneiden sähköttäjä, konekivääri ampujana. Millainen oli ensikosketus Junkers-pommittajiin? Ensikosketuksen sain 12 koneen muun miehistön ohella Tuuttuvissa Pommerissa, missä oli Saksan ilmavoimien koulutuskeskus. Saimme 1,5 kuukauden tyyppikoulutuksen. Minkälaisia lentotehtävät olivat ja millainen oli tunnelma lennoilla? Tehtävät olivat pääasiassa pommitustehtäviä, joko vaaka- tai syöksykpommituksia, mihin kone oli molempiin sovelias. Jos oli kysymys aluemaalista, niin silloin käytettiin vaakapommitusta. Taas johonkin pistemäiseen maaliin, esimerkiksi johonkin siltaan, käytettiin aina syöksypommitusta. Tietysti toisinaan oli perhosia vatsassa, mutta hurttihuumori myöskin sävytti tätä ehkä kuvaa pieni anekdootti, jonka kertoi Vetu Veikko Laukas, joka oli sotilasmestari ja myöskin sähköttäjä. Hän oli palannut Sekehästä, nykyisestä Sekesästä, yöpommitukselta. Ja joku kotona ollut kaveri kysyi, että miltä siellä näytti, niin Vetu vastasi, niin oli kuin luistiradan avajaisissa. Millaisia oli sitten nämä Junkers Ju-88 ominaisuudet, joita miehistö osasi eniten arvostaa? No jos puhun ensiksi itsestäni, niin JK:n radiolaitteet olivat aivan erinomaiset ja monipuoliset. Ja erikoisesti silloin, kun sähköttäjä tarvittiin. Nimittäin jos jouduttiin lentämään pimeässä tai sumussa tai muuten näkyvyyden ollessa rajoitettu, niin silloin suunnistusvastuu oli paljolti sähköttäjä harteilla. Ja tällöin nämä laitteet toimivat erinomaisesti. Entä pilottien ja suunnistajien näkökulmasta sitten? Yleensä olen kuullut ainoastaan kehuja. Muun muassa mannerheimiritari Unto Oksala oli sitä mieltä, että kone on erinomainen ja jopa runsaasti aikaansa edellä. Samoin tähtäreiden täystäjät olivat paitsi suunnistajia, niin myöskin vaakapommituksen niin päätekijöitä, ja hekin olivat kaikkein tyytyväisiä. Samoin voi sanoa ampujista, vaikka tosin sodan loppuvaiheessa kiväärikaliberaiset torjunta-aseet niin olivat liian heikkoja. Tuntuu melkein siltä, että yhtä hyvin olisi voinut puhaltaa herneitä koiranputken läpi. JK-254 tuhoutui Liberissä 1.7.1944. Millaisella tehtävällä JK-254 silloin oli ja oliko se osa suurempaa osastoa? Kyseessä oli 10 koneen ryhmä, jota johti kapteeni Itävuori, ja se oli menossa Kannakselle Mutalahden tiehaaran lähettyvillä olevaa vihollisen panssaria, tykistöjä ynnä muuta keskitystä tuhoamaan. JK-254 hylky nostettiin 2008 ja se sai silloin osakseen laajaakin julkisuutta. Mitä mieltä te olette siitä, että nyt rungosta on tehty Junkers-merkkejä, joilla kerätään rahaa sotiemme veteraanien hyväksi? Mielestäni tämä oli aivan erinomainen oivallus. Se on kuolleiden veteraanien lahja vielä eläville veteraaneille. JK-veteraani Kusti Lehmusvuori, kiitoksia haastattelusta ja kiitos, että olette suostuneet sotiemme veteraani Junkers-merkkikampanjan suojelijaksi. Kiitos.